Tervetuloa uuden videon pariin, it's your boy, Maut on täällä ja meitsi messissä on Nova. Mitä kaikki hyvin. Me reagoidaan teidän salaisuuksiin, tai siis luetaan, ja tossa kävi joku sellainen bugi. No siis joittekin tää nimet saattaa näkyä tällä videolla, mutta ei se ole niin paha. Ja muistakaa, että kun me luetaan näitä salaisuuksia, niin nää ei oo niinku meidän juttuja. Okei, me ei niinku kannusteta näihin juttuihin, vähän niinku viime videossa, me vaan luetaan näitä. Kiitos Elajas Kouri, kun oot kattonut mun videoita, sä oot laittanut tällaisen kommentin. Mä rakastan katsoa näitä sun videoita, kiitos sulle tosi paljon. Ja mä shouttaan ensi videossa myös yhden kommentoijan, joten kommentoi tähän videoon, tykkää videosta ja tilaa meitsin kanava, niin ehkä sä pääset shouttiin ensi videossa. Poltin kerran jonkun käärimää sätkää, oli siis kotibileissä, en muista niiltä oikein mitään. Mutta heräsin seuraavana aamuna sairaalasta tiputuksesta. Anna sun dealerin numero oikein. Laita vaan yksityisyyteen. DM, Nova pelivideo. Läpäl! Kerran 13-vuotiaan murtauduttiin kahden kaverin kanssa K-Marketin ikkunasta läpi. Joo. Ja pöllittiin bissejä, röökiä sun muuta. Suunniteltiin tätä monta viikkoa ennen kuin tehtiin se. Ja vissiin hyvin suunniteltiinkin, kun ei jääty ikinä kiinni. Rikos jo vanhentunut vissiin. Okei, ei kai siinä. Mitäs meiltä sanotaan tähän sitten? Me ei kannusteta tällaiseen toimintaan. Oli tyttöystävä kanssa klubilla juhlimassa ja siinä pilkun aikoihin rupes hitaat soimaan ja ajatuksissaan siitä nappasinkin sitten tyttöystävän kainaloon. Ja rupesin viemään. No siinä tuli vaihdettua muutamat pusut, kunnes tajusin, että ei ollutkaan oma naikkonen kainalossa. Siitä hätäytyneenä tiskillä hakemaan vettä ja katsoin, kun oma tyttöystävä tulee iloisesti vessasta. Teetkö, kun klubilla menee valot päällä ja sä huomaat, että sä tanssit ihan vitu paha. Voidaanko me jättää tätä? Ei vitu voida. Se pitää vaan blurraa tätä kohta. Jos sä tiedät. Ei helkkari, joo. Nuorempana tapailin Alibi-lehdessä olevaa miestä ja ensi tapaaminen tapahtui vankilassa Plexin takaa. Tosi tarina valitettavasti. Joo, kuulostaa siis tosi hyvältä mun mielestä. Oon pannut mun parhaan kaverin äitiä ja samalla se mun paras kaveri tulee huoneeseen ja sanoo, mitä vittua. Pistin housut jalkaan, lähdin nopeasti pois ja sen isä tulee töistä. Äitä on niin cat. Tää on niin kusetusta, mut ihan sama. Ja kysyin, miksi mulla ei oo paitaa, mut jatkoin juoksua, ei olla kaverinkaan enää väleissä. Eli siis Vena, sä oot mennyt sun friendille, sit jotenkin alkanut hieroa sen mutsinkaan. Sit sun friendi on tullut sinne, sit sä oot ollut silleen, että ei helvetti, lähtenyt juoksemaan, sit se faija tulee vielä. Toi ei voi pitää paikkaansa. Olin kerran kotibileissä ryyppää ja siellä sit hommat vähän eskaloitu. Siellä oli yksi jätkä, sanotaan nyt vaikka Jariks, joka oli ihan seinähullu kaveri. No, se Jari sitten rupesi siellä umpikännissä riehumaan ja heittelee tavaroita partsilta. Siinä sitten itellä vähän nauru pääs, kun se jätkä löi vessan oveen reijän. No, sehän kuuli sit se mun naurun ja lähti jalkalampun kans jahtaamaan mua. Okei. Okay. Helvettiä, okei. Okay. Kohta oltiin jo rappukäytävässä juoksemaan kilpaa ja sitten jo ulkona sukkasiltaan. Jonkin aikaa juostuamme joku mummo tuli huutamaan meille ja uhkas poliiseilla. Siinä sitten Jarin kanssa oli pakko tulla sopuun ja sanottiin mummolle, että eipä tässä nyt mitään. No, sehän ei mennyt läpi, joten molemmat sit lähettiin vaan pois ja lähettiin grillille aivan kännissä. Grillillä sitten Jari avautui mulle ja tuli kaapista ulos ja siinä sitten suudeltiin YMS. Siis... Joo, mitä? Vena. Hullu plot twist. Siis mä... Vena. Okei, tää jatkuu vielä. Siis mä en tiedä, mitä vittua tässä tapahtui. Joo. Grillillä sitten Jari avautui mulle ja tuli kaapista ulos ja siinä sitten suudeltiin YMS. Tästä ei olla kellekään kerrottu. Siis mä luulin, että tässä aletaan tappelee tai jotain. Jep. Jengi siis vaan alkoi suutella. Joo, mitä ne bileet meni? Ei mitään, mä... Minä hullu Jari Minä suutelin hullu Jarinkaan. Oh my fucking god. Ai, mä nauran tolle jutulle, vaan mä nauran tolle plot twistille. Ai, mä nauran tolle jutulle. Took a turn. Ai, nauran, wow, suoraan aina. Olin Amerikassa työpaikkaharjoittelussa postifirmassa, ja siinä yksi ilta oli lähtemässä kotiin, kun huomaan. Pomo laittaa jotain läppäriä jostain syystä hänen reppuun, ja siinä vieressä oli revitty paketti. Ajattelin siinä mennä pomonkaan juttelee ja sanoin, et kai sä avannut tota pakettia. Pomo menee pakettiin ja sanoi, että käy vessassa ja jättää repun siihen lattialle. Meikäläinen kurkistaa reppuun ja siellähän on upo uusi läppäri muoveissa. Ja tiesin, että hän ei omista läppäriä eikä osaa käyttää sitä. Ajattelin, että jos palauttaisin sen, niin olisin hyvä ihminen. Mutta sen sijaan pöllin sen ja se on mulla edelleen Suomessa. Tämä oli jotenkin aika hätäinen selitys. Siis joo, tämä on jotenkin oudosti selitetty. Eli et sä tiedä, että se pomo ei käytä läppäriä. Mutta mistä se niinku voi tietää, että se ei ostanut sitä? Mä oliko toisen niinku se tapa oikeuttaa se, että se pöllii sen? Tiedätkö? En mä tiedä, ja toi oli kyllä vähän... Toi on kyllä vähän outo. Mun isä on pedofiili, mutta en ole koskaan kertonut siitä kellekään, koska se asia pelottaa ja ällöttää mua, enkä ole vaan uskaltanut puhua siitä kenenkään kanssa. Me ei kannusteta ketään tekemään.
Haluatko ottaa joku keventävä tuohon noin? Tuli semmoinen tosi masentava hiljaisuus. Siis damn, oikeasti kelaa. Mitä sä voit tehdä tuossa vaiheessa? Tässä on mun noloin kertomus. Olin tilaamassa safkaa tällaisesta ravintolasta ja siellä sit oli tällainen kaveri, joka oli pyörätuolissa. Se ei tietenkään pystynyt kävelemään, että hän oli siis... Invaliidi. Sit se huuteli kumminkin koko ajan se kaveri ja meikäläinen sit venasin mun safkoja ja sit kun sain mun safkat, olin lähdössä ovesta, niin kiskasin ihan täysiä niistä pyörätuolin sarvista, jotka siinä takana on, samalla hieman kipaten. Tää rampa, vau, joku käytti sanaa rampa, kun sä kertoi tätä tarinaa, mitä vittu. Levis aivan totaalisesti lattialle, yllätys, kun kaverilla ei toiminut jalat. Siis tää äijä, ketä on kirjoittanut tätä tarinaa, tää on ihan liian rankka. Lähin juoksemaan pyörätuoli kainalossa, pyörituolin jäl... Se otti se pyörätuoli, mitä että ei otti vielä se pyörätuoli. Pyörätuoli jävän seuroja huutaen perään. Kellekään en ole vielä kertonut. Aina kun tulee vieraita, niin pitää taitella se pyörätuoli piiloon sängyn alle. Yhä tänäkin päivänä välillä rullailen kämppääni ympäri pyörätuoli jävän pyörätuolilla. Ihan näppärä peli. Mä en tiedä, mitä mä sanon. Sillä tos vaiheessa, ei tietenkään siis toi ei todellakaan oikein. Ei, toi on ei, niinku ei. Viimeinen toi asia, mitä sun pitää ei. Tehdä. Toi on fucked up, mitä? Mut kello jos joku tommonen äijä niinku huutelee sulle ja silleen, että joo, mitä vittua tiedät, sä alkaa huutaa sulle. Niinku, no joo, kyllä mä antaisin olla, mut siis silleen, että... mut äijä toi on toi cold. Okei, okay, tää on semmonen, mitä vaan tietynlaiset niinku lapset vois tehdä. Mikä tietynlaiset? Okei, okay. Kerro vaan. Suutuin lapsena pikkusiskolle ja syötin hänen hamsterin meidän koiralle. Vielä tänä päivänä hän uskoo sen vain karanneen omasta häkistään. Eli se on mennyt sinne hamsteriluukulle, ottanut sen ja vaan syöttänyt sen se koiralle. Toi on niinku oikeesti sairas. Toi on sellainen äijä, kenestä kirjoitetaan alibilehäs 10 vuoden päästä. Siis, mä muistan, kun mä biifasin mun siskojen kanssa kaikkea, mutta en mä ikinä olisi mennyt niin pitkälle, että mä syötän niiden lemmikit meidän koiralle. Mut joo, me ei kannusteta tollaseen toimintaan. Mitäkään hamsteri maistuu lopuksi? Oot sekin miettinyt, tää on kuin marsu. En kyllä ole äijä. Olin 15-vuotiaana lätkäjoukkueen kanssa leirillä Eerikkilässä. Siellä oli samaan aikaan joku tyttöjen ringetteleiri, on ite poika. Ja siellä oli sit yksi kiva mimmi. No, mentiin samaan huoneeseen yöksi, kun oltiin vähän tutustuttu. Ei siellä huoneessa sit mitään erikoista tapahtunut. Vai se, että koko illan oli hirveä kusihätä, mutta en millään halunnut nousta sen mimmin vierestä. Aamulla havahdun siihen, että se muijaa mun kyljessä kiinni ja koko sänky on ihan märkä. Koitan siinä kelaa, että mitä helvettiä on tapahtunut. Ja tajuun, et ei vittu, mulla ei oo enää kusihätä. Olin siis kussus siihen sänkyyn yöllä sen muijan huoneeseen. No, siinä nousin äkkiä ja koitin kelaa, mitä selitän. Lopputulos oli se, että herätin sen muijan ja sanoin, että kaadoin vedet vahingossa sängylle. Ja et on nyt kiire aamutreeneihin, niin lähi vaan menee sieltä. En oo ikinä kertonut tätä kellekään. Al Mao, shoutit Eerikkilä, jos pääsee videoon. Siis tiedätkö, mikä on ainut ja oikea tapa toimia tossa tilanteessa? No? Jos sulle käy näin, tää on vinkki teille kaikille. Ainut oikea tapa toimia tässä tilanteessa on se, että kun sä heräät jonkun vierestä ja sä oot vaikka kussus sänkyyn, niin sä oot tälleen, että damn, sit sä oot tälleen herätät sen ja oot tälleen, että mitä vittua sä oot kussu mun päälle? Alat vaan ragee ihan täysin. Ei, mä oon kuullut tällaisen tarinan, mä en tiedä onks tää cap. Tästä tulee nyt tällainen tarina, minkä mä oon kuullut yhdeltä mun tutulta. Se meni yhden naikkosen kaa yöks, niinku baarist, sille mimmille. Ja sit sille mimmille oli parvisänky, ja tota, sit ne hommaili siellä sängyssä, tiedätkö, yöllä perus. Joo. Ja sit tässä kävi sellainen homma, että ne heräs aamulla, ja sit mimmi oli, että joo, että mä menen suihkuun, että niinku, et, oo, niinku kotonas, et ei mitään hätää. Ja sit tää äijä yritti piarasta silleen, tiedätkö, silleen, että siitä ei kuulu hirveen ja silleen loukii, kun se mimmi oli just siinä suihkussa ja sit silt valahti paskat. Siis sinne parvisänkyyn? Sinne parvisänkyyn. Se oli ilman valahtee. No fucking way. Sillä valahti paskat sinne parvisänkyyn. Siihen lakanoihin vaan. Shum. Tää äijä meni ihan häseihin silleen, ei vittu, mitä mä teen, tiedätkö? Mitä mä teen? Se oli, että okei, tossa on ikkuna, mä heitän nää lakanat ulos vaan ikkunasta. Ja lähden menee täältä. Joo. Tiedätkö, et fuck it. Se hyppäs sieltä sängystä alas, suoraan se muija kissan päälle. Ja ei hypänny, ei vitussa. Se hyppäs se kissan päälle, kuuluu vaan sellanen ja se, ja se kissa ei enää liikkunut tän jutun jälkeen. Ja noppa. Ai mä en, ei vitussa. Kuuntele, mä kerrotaan loppuun. Tää äijä puki sen vaatteet päälle, jätti ne paskat sinne sänkyyn, sen niska taittaneen kissa siihen maahan ja lähti ulos sieltä kämpästä. Mä en edes tiedä, mitä mä reagoin tuohon. Ei jumalauta. Mitä vittua?
Ei, toi ei voi olla totta. Se kyllä kertoi mulle toi jutu silleen, että et niinku äijä mä häpeä tätä juttua. Mitä? Eikö mun jäikin soittanut sillä sen jälkeen? Se ei tiennyt sitä. Se ei tuntenut sitä. Okay. Se tiedät vaan se etunimen. Voit sä oikeesti kuvitella, kun se muija on puhunut sun kavereille jotain, että tää äijä paskas mun parvisänkin ja tappoi mun kissan ja lähti vaan menee. Siis kelaa tää keissi, kun se muija tulee suihkust. Moi, sanotaan Jaska. Jaska, missä sä oot? Jaska. Hullu Jaska. Ei vittu. Se on Jaska, missä sä oot? Miks tää on siellä paska? Sitten menee sinne olohuone, ei kun makuuhuoneeseen. Parvisänky, siellä on paskaa. Sä kattoo lattialle, se kissa on kuollut siihen. Se äijä, missä on? Tää on joku ihan kilipää äijä, tiedät. Sä hakannut mun kissa tähän ja paskannut mun sänky. Äijä, mä en vittu kestä mitään kerran itselle hetki. Tuo heittämällä paras story, minkä mä oon koskaan kuullut. Ja siis kaikki lähti siitä semmosesta viattomasta, että sä oot vähän ujostellut, kun näissä seurassa haluat pidättää pierua silleen. Kaikki lähti siitä. Voit sä kuvitella? Äijä, älä pidätä sun pierui. Oltiin kaverin kanssa reissussa ulkomailla ja sitten viimeisenä päivinä huomattiin yhden toisen yhteisen kaverin äiti ja hänen 4 muuta ystäväänsä. No, päädyimme kaikki keskustelemaan yhdessä, kun katseemme kohtasivat vastapuolella tietä. Päätimme viettää seuraavana iltana yhteisen baari-illan, koska olihan se meidän viimeinen ilta. Koitti seuraava ilta ja tuli juotua oikein kunnolla. Mm-hmm. En oikein muista, mitä illan ja yön aikana tapahtui, mutta havahduin kello 5.00 aikaan kaverini äidin ja hänen ystävättärensä vierestä puolialasti. Okay. Tilanne on jäänyt vaivaamaan, eikä kukaan ole puolin tai toisin siitä puhunut. Pitäisikö tuoda niin sanotusti kissapöydälle? Ei toi välttämättä meinaa, mitä olisi tapahtunut. Tai tiedät sä, että entä jos ne on vaan sammunut? Niin, facts. Mä veikkaan, että sä oot pannut sen mutsiin, mut ei siinä mitään. Silleen... ei aina mitään sääli. Jos sä herät silleen kondomi silleen munasti, että sit joo. Sit sä voit olla silleen, että jotain on tapahtunut. Mut entä jos sä oot sammunut, kun sä oot yrittänyt rullaa sitä? niin, totta. Vielä pahempi kela. Suuteli mun serkkua monta kertaa, kun se nukkui. Jos ei edes herännyt siihen, tämä idea, minkä sain 9-vuotiaana, edelleen kaduttaa päässäni joka päivä. Että sä niinku joka päivä heräät ja muistat sen kelaa. Ja pahempi. Et miksi ketussa annoi mun ensimmäisen suudelman mun serkulle? No, kokemus kai sekin. Damn bro. Punainen lippu, that's fucked up. Ja se on serkku, se nukkuu, jos me lähdetään nuoleskelemaan sen kanssa. Jos sä oot tehnyt tolleen, sitä ei lasketa. Okay, ei no. Niin, koska se on seksuaalista ahdistelua, sen takia sitä ei lasketa. Niin, no tietenkin, mutta siis ekaks pusuksi. Äijä, me ei naurata tästä nyt seksuaaliselle ahdistelulle, vaan me naurataan silleen, että joku on noin fucked up, että tekee tolle. Okei. Äijä, mä vieläkään pääsen yli. Hullu Jaska. Hullu Jaska paskoo sun sänkyä, hakkaa sun kissa. Äijä, oikein. Vietettiin parin sukulaisen synttäreitä, ja meikäläisellä tuli sitten siinä paskahätä, kun sinne saavuttiin. Lähin ulkohuussille päin suunnistamaan, ajattelin, että tietenkin käyn tiputtamassa. Menee ehkä 2 tuntia, kun aletaan jakamaan niitä lahjoja synttärisankareille, niin mun vaari tulee sieltä ulkoota ja ärähtää. Kuka vittu on paskonut näitten lahjojen päälle? Mä meen aivan solmuun ja kalpeeksi. Myöhemmin mulle selvii, että se vanha ulkohuussi ei ollutkaan enää ulkohuussi, vaan sen alla oli varasto, koska sitä pönttöosaa oltiin laajennettu puoliksi maan alle. Mietinkin, että miksi helvetissä täällä ei ole paperia, niin jouduin hakemaan talouspaperia sisältä, kun oli paskat tehty. Oli niin kova vessahätä, etten kerännyt tarkastaa asiaa, että onko tämä tänä päivänä edes vessa enää. Damn. Jengi paskoo vaan lahjojen päälle. Niitä on siinä hyviä lahjoja. Hyviä lahjoja, ihan ulostees. Yksi kaunis silta oli kotona yksin, taisin olla 15 tai 16 kesänen. Siinä sitten hanskaa vetäessä tuli mieleen, että miltäköhän oma mälli maistuu. Tästä sit saikin idean hakea keittiöstä lasin, ja sit tiedätte varmaan, pilkku, oli himo suolasta. Silleen tää äijä runkkas lasi ja joi sen. Okei, me ei kannusteta tällaiseen toimintaan. Kelaa, että tätä videoa kattoo jengi, jotka ei ole vielä tilannut niin kuin tätä kanavaa. Tietää, mitä niitä kissalle käy. Kissatiilo. Hei, kiitos kaikille, jotka oli videon parissa. It's your boy, Mauton. Nova oli messis. Jos te haluatte lisää tällaisia videoita, niin kommentoikaa tohon alas lisää, niin me tiputetaan teille lisää. Peace out! Peace.